Jag måste fråga några frågor. Okej. Vad som händer här? Vad gör ni? Vill ni få de här militärvapen? Vad som händer här? Syr kläder. Varför kläder? Showkläder. Alltid med show. Varför show? Varför show? Showkläder? Till vadå? Show 006. Alltid det där. Ja, precis så. Mitä te teitte täällä? Me tanssittiin. Tanssittiin, että... Tanssittiin? Joo. Mikä tanssi? Hollywoodia ja toi J-Ho. Ei oo. Kuka pistää teitä tanssimaan? Kuka on teidän johtaja? Sanni. Sanni. Toi Sanni. Kiitos, pärjät kyllä. Noniin, eli Sanni. Mitä ilkimyksiä sä täällä teet? Mä koulutan Mitä sä koulutat? näistä nuorista kunnon kansalaisia. Kunnon kansalaisia. Mä en tykkää tästä. Onks teillä joku secret operation täällä? Mä oon kuullut. Mulla on neuvotti. Mitä sä oot kuullut? Et täällä koulutetaan oikeita jotain salaisia juttuja. Mä haluan tietää. Mitä sä haluat tietää? Saanko mä tietää? Paljon. Mutta... Tuus tänne.